Vanhoina aikoina olin kaukalossa pelaaja numero 6. Sain kokea monia unohtumattomia elämyksiä niin pelaajien kuin katsojienkin kanssa. Nyt kaukalon ulkopuolella haluan auttaa pelaajia olemalla 6. pelaaja. Haastankin kaikki Jyppi-fanit kertomaan oman mieleenpainuvimman muistonsa Jyp-historiasta. Voit jakaa muiston Instagramissa, YouTubessa, Twitterissä tai Facebookissa. Muistat vain tunnuksen #6pelaaja. Palkitsen sykähdyttävimmän viestin perjantaina 24. lokakuuta ja jaan palkinnon seuraavan päivän Jyp-kärpätottelussa. Ja palkinto on tässä. Aito pelipaita, jolla voitimme SM-pronssia vuonna 2010. Joten tunnusta väriä ja ole sinäkin 6. pelaaja.